Hei, minun nimeni on Vesarinne. Esittelen tällä videolla kannettavan tietokoneen Windows-käyttöjärjestelmän varustetun yhdistämistä kumimerkkiseen mini-videoprojektoriin. Ennen yhdistämistä lyhyesti täällä laitteen taustalla olevat liittimet. Vasemmalla alhaalla on DCI, siihen tulee sähköjohto. Tähän on myöskin mahdollisuus liittää ääniä. Täältä löytyy Audio Out ja Audio In liittimet. Sitten täällä on USB-liitin, myöskin tavarteet voidaan laitteita liittää sitä kautta, HDMI-liitin sekä Universal IO-niminen liitin. Toki laitteesta löytyy sivusta myöskin erillinen powerpainike ja edestä linssi, josta toki sitä voidaan säätää täältä toiselta puolelta olevasta pyöräpainikkeesta. Ja jos ei halua näitä kyseisiä painikkeita käyttää suoraan, mitkä tässä laitteessa on, niin tähän toki kuuluu myöskin oma kaukosäätimensä, millä sitä voi ohjata ja ohjata. Seuraavaksi lyhyesti niitä liitäntöjä. Toki tässä tapauksessa oleva kannettava kone ei latauksessa ollessaan tarvitse erikseen verkkovirtaa enkä laita, mutta tämä videoprojektori toki tarvii. Videoprojektorille on erikseen sähköjohto, joka mä tästä sivusta nappaan. Siinä on ihan normaali pistorasialiitäntä ja sitten äsken mainittu DCI:n liitäntäpaikkaan tuleva toinen pää. Ja seuraavaksi liitänkin nämä yhteen, jotta ruvetaan saamaan vähän omaa eteenpäin. Nyt sitten videoprojektorissa on virrantulo, mutta vielä puuttuu näiden laitteiden yhdistäminen. Tarkoitus on tässä videossa näyttää käytännössä kaksi eri yhdistämistapaa. Niissä tarvitaan erilaisia johtoja, joista mä nyt ensin otan toisen version, sitten puran sen liitännän ja vaihdan toisen. Eli aloitetaan sitä ensimmäisestä versiosta. Ensimmäinen versio on tällainen, jossa toisessa päässä on VGA-liitin, se VGA-liitin tulee tähän tietokoneeseen kiinni ja toisessa on se Universal IO, joka tulee tuonne videoprojektoriin kiinni. Tällä laitteen kohdalla ei ole merkitystä järjestyksellä, jolla ne liittää, joten mä laitan nyt ekana tämän VGA kiinni tänne tietokoneeseen, kunhan muistan kummalta puolelta tulee, löytyykin tätä vasemmalta puolelta ja sitten liitän tämän IO-liittimen tänne omalle paikalle. Tietokone saman tien jo ilmoittaakin, että jotain on alkanut tapahtumaan, eli kuuluu ääni täältä. Ja nyt mun pitää vielä laittaa virta tähän videoprojektoriin ja katsotaan, että rupeeko se automaattisesti näyttämään kuvaa tuonne taustalle vai tarviiko sitten tehdä pieniä asetusmuutoksia. Laitetaan nyt tällä kertaa manuaalisesti käsivirta tuonne laitteeseen. Hetken kesti. Sähkö ei ole aina niin nopeita. Taustalle nyt rupeakin tulemaan jo laitteen merkin mainos, eli gumi on kyseessä, ja hetken kuluttua nähdään, että löytääkö se. Tällä kertaa ei näytä löytävän suoraa, jolloin silloin pitää joko tuosta laitteen asetuspainikkeesta tai sitten tästä kaukosäätimestä lähteä säätämään oikea ulosliitäntä, sisäliitäntä laitteelle, jotta saadaan näkyvyyttä. Täällä kauko-ohjelmassa lukee source, eli lähde, ja sillä mä nyt lähden sitten katsomaan, että mitä se ehdottaa. Täältä listalta löytyy useita, eli siellä on VGA-vaihtoehto, Composite Video-vaihtoehto, HDMI ja USB. Tästä ei löydy ollenkaan tämän gumilaitteen omaa Universal IO, jolloin tässä tapauksessa se source ei mitä tarvitaan etsiä, onkin VGA, eli se, mihin tämä on kytketty tuossa tietokoneessa. Nuolilla selailen ja sitten vielä hyväksyn ja odotetaan hetki aikaa ja pitäisi kuva ruveta tulemaan näkyä. No. Nyt tämän jälkeen minulla on mahdollisuus yrittää vielä säätää kuvaa täältä taustalta. Ja tämä kyseinen kumilaite on tietysti tarkoitettu, että ei ole kovin pitkä etäisyys ja mä en tähän tällä videolla kantaa sen kummemmin. Tämä on tämmöinen pieni neuvottelu
videoprojektori, mutta että nyt tarkoituksella on vähän enemmän valoa tässä tilassa myöskin päällä, koska tätä videoiden kannalta se on järkevää. Mutta homma toimii. Ja nyt seuraava vaihe olisi sitten lähteä purkamaan tämä kokonaisuus. Käytännössä mä tietenkin lähden sulkemaan, sammuttamaan tämän projektorin. Otan tuolta, se ilmoittaa power off ja pyytää vielä painamaan toisen kerran sitä, jotta se sammuu. Odottelen hetken aikaa. Annan virtajohdon olla nyt seinässä, sitä mä lähden purkamaan, mutta otan täältä tietokoneesta tämän VGA-pään irti ja vastaavasti sitten sen Universal IO-pään videoprojektorista ja siirryn seuraavaan vaiheeseen, eli toisen version käyttöön. Toista versiota varten mä tarvin kaksi johtoa. Ja syy on käytännössä tässä tapauksessa kannettavassa tietokoneessa. Eli mulla ei ole suoraan semmoista johtoa nyt käytettävissä, joka sopisi näihin laitteisiin, jolloin mä tarvitsen tämmöisen avustajan siinä. Johto, joka tulee tänne videoprojektoriin, on liittimeltään HDMI. Ja täällä kannettavalla tietokone, joka minulla tässä esimerkkilaitteena on, ei käytännössä tämmöistä liitinpaikkaa ollenkaan. No, sitä varten on tämmöinen apulaite, joka käytännössä toimii niin, että tässä on olemassa HDMI-liitinpää, johon mä pystyn laittamaan johdon kiinni. Ja sitten täällä on tämmöinen niin sanotusti DisplayPort, paikka, jonka mä pystyn laittamaan tänne kannettavan tietokoneeseen kiinni. Ja tällä lisälaitteella, adapterilla, pystyy yhdistämään siis nyt tässä tapauksessa nämä kaksi laitetta toisiinsa, kun se ei suoraan yhdellä johdolla onnistu. Sitten mä etin täältä HDMI-portin täältä videoprojektorista, laitan kiinni, käynnistän taas videoprojektorin, johdot on kiinni siellä. Ja hetken aikaa taas odotellaan, että tulee näkymä tuonne taustalle ja katsotaan sitten, että tunnistaako tällä kertaa suoraan vai vaatiiko taas jonkinlaisen muutoksen. Tämän HDMI DisplayPort-yhdistelmän laitteesta tunnisti suoraan. Eli nyt mulla on näkymä tuolla taustalla tietokoneesta videoprojektorin kautta ja tällä kertaa ei tarvinnut sitä lähdettä eli solusia käydä vaihtamassa ollenkaan. Korkeintaan tarvitsisi tässä kohtaa siis määritellä erikseen vähän sitä tarkkuutta, jos sitä haluaa säätää, mutta ei sillekään nyt tässä kohtaa ole tarvetta. Tämä nyt on esimerkki siitä, että ei aina välttämättä ole yhtä ainoata tapaa liittää tietokonetta ja videoprojektoria. Ja sen takia onkin tärkeää, että tuntee nämä erilaiset liitäntävaihtoehdot ja totta kai pitää olla myöskin jonkun verran vaihtoehtoisia apulaitteita, apujohtoja semmoisessa tilassa, jossa näitä käytetään, jotta erityyppiset laitteet, erimerkkiset laitteet voidaan yhdistellä toinen toiseensa. Tässä tämä video. Kiitos sinulle, kun seurasit ja tätä videota ja toivottavasti tästä jonkinlaista vinkkiä ja oppia saatat.